没了，都没死。What up? Tervetuloa meidän matalaan majaamme. Mites Santa Cruz sai alkunsa? Vitosluokalla näin kartapallossa nimen Santa Cruz ja olin nuori aloitteleva punkkautta, rockkautta, heavy fani. Silloin mä päätin, että mä haluan bändi, joka nimi on Santa Cruz. Ja me tavattiin 2007 ja mä ilmoitin Joonakselle, että meidän nimeksi tulee Santa Cruz. Tai siis päätettiin perustaa yhdessä bändi. Jonka jälkeen mä ilmoitin hänelle, että meistä tulee Santa Cruz. Kyllä se paremmat kuin Warhammerit. Niin, se oli tarpeeksi uniikki ja epäkliseinen nimi, mutta silti lyhyt ja ytimekäs ja klassisen kuulonen mun mielestä. Ja sitä on helppo huutaa. Kyllä, Santa Cruz. Jaamme. Miten? Oho, jätkä saa aika nopeasti siivottua. Virallinen siivouspäivä. Kyllä. Tää on Krutspit. Krutspesä, meidän luovuuden kehto. Siellä on rumpali Tapsa, basisti Mitja, kitaristi Joonas ja mä oon siis Arttu. Ja täällä me ollaan treenattu vuodesta 2011. Mitäs ne bändit on, mistä toi tikkailu? No niitä on niin paljon, että se on vaikea lähteä droppailemaan mitään. Alussa oli tietty Black Sabbathit ja Iron Maidenit ja Sex Pistolsit. Ja sit tuli myöhemmin Mötley Crue, Guns N' Roses ja muut kasarisuuruudet. Ja sen jälkeen tietty Alice in Chainsit ja Soundgardenit ja siitä Marilyn Mansoniin ja modernimpaan kamaan. Ja nykyään diggaillaan jopa popmusiikkia ja hiphoppia ja aika laidasta laitaan. Pink Floydista Rihannaan ja NWAsta Nine Inch Nailsiin. Tässä on Joonaksen soittokamat. Tuossa on mun härpäke. Toivottavasti käännet, täällä on niin paljon piuhaa, että sun pitää tulla lähemmäs. Tästä lähtee jytää. Yleensä mulla on tietenkin kaksi kaappia, mutta yleensä on muutakin siistimpää. Joo. Tää on meikäläisen nakkikioski. Kyllä. Ihmisillä on yleensä hirveä tarve päästä kategorisoimaan kaiken näköistä musiikkia, mutta toisaalta sitten jos meidät haluaa luokitella glam metalliksi tai popiksi tai black metalliksi tai rockiksi tai ihan miksi vaan, niin se on ihan sama kuin porukka tulee vaan siikaa keikoille. Nimenomaan, että loppupeleissä on ihan sama kuin jengi tulee keikoille. Miten teitä on lokeroitu? No glam metalliksi ja tukkaheviksi ollaan, meitä on kutsuttu pitkään. Ja jossain vaiheessa se saattaa ehkä jopa osissa pienissä määrin pitää paikkaansa, mutta mun mielestä me ollaan vaan rockibändi. Ei siinä tarvitse sen enempää selitellä, jos sanoit, että on rockibändi. Siellä Jimi Hendrix. Hendrixin Jimi valvoo treenejä. Meillä oli ennen Miley Cyrus. Meillä oli Miley Cyrus. Miley oli myös tosi vähän aikaa tässä. Se hävisi. Mä toin Key Westistä myös semmosia niinku aurinkoisia hyvän mielen kylttejä tänne, mutta me ollaan lähdetty laittamaan niitä vielä seinälle. Et kuten näkyy, me ollaan kerättäneet näitä passeja kaiket keikoja, missä me ollaan oltu, mutta se jää vähän kesken. Se on yksi kiva laittanut 2013. Siis ei niitä keikkoja ollut enemmän. Siinä on myös se, että nykyään on vähän hirveän vähän aitoja rockbändejä, koska musiikista on tullut massatuotettua teollisuutta. Ja rockissahan on kysymys semmoisesta sielukkuudesta loppupeleissä. Niin sen takia myös on vähässä rockbändit. Ja tästä on hyvä aasisilta tokaa levy, joka me tehtiin kokonaan, ollaan sävelletty, nauhoitettu ja miksattu itse. Me on yksi ulkopuolinen Ilkka Herkman ollut tekemässä sitten mun kanssa tsekkaamassa niitä miksauksia, mutta kaikki on tehty muuten täysin niin kuin kimpassa, joka on sitten silleen, että kukaan ei voi sanoa, että tämä ei ole teidän sielun tuote esimerkiksi. Nimenomaan. Teillä on nyt sitten kysyntää myös teillä Yhdysvalloissa. Joo, siellä on itse asiassa varmaan eniten tällä hetkellä. Ja sinne ollaan aina haluttukin lähteä, että mikä siinä? Ja se on niin eri juttu kuin tämä Suomi, että se ei ole sellainen, että se voi rundata niin kuin päästä päin, sitten sä lähtee sinne saman tien uudestaan. Ja se kulttuuriperintö, mitä me ollaan aina haalittu ja mistä me ollaan haalittu eniten vaikutteita, niin on loppupeleissä Amerikasta. Niin kuin leffoista ja musasta lähtien. Että me sovitaan sinne kuin nenä päähän niin sanotusti. Vähän niin kuin Hanoit just aikana. No minkä takia teidän musiikki nyt sitten jotenkin
petoa siellä? No se on vaikea kuule sanoa. Ehkä se on just sen takia, että me ollaan haalittu sitä amerikkalaista kulttuuriperintöä ja ne kokee jotenkin, että me sovitaan sinne. Tai ne kokee meidät ehkä enemmän omakseen kuin suomalais-ugrilaiset, pohjoismaisen melankoliset, Kalevala-henkiset tyypit. Niin ja sitten toisaalta ei sielläkään niinku tämän tyyppisiä bändejä ainakaan, jotka yrittäisivät tehdä jotain myös samaan aikaan, kun ne tekee rockia, niin myös jotain modernia ja freshia, niin mitä me pyritään tekemään. Ja sitten tavallaan ehkä se herättää myös senkin takia kiinnostusta ja siellä on niin kuin kysyntää sellaiselle musiikille sen takia. Niin. Ja siellä on myös Popper Macho. Et jos jotkut tulee riehumaan, niin tuolla me hoidetaan meidän reviiriä. Niin te saitte sieltä ihan tämmöisen isomman dealinkin TV-kanavan kanssa, kertokaa siitä. Joo. Kaikki lähti siitä, kun me oltiin joulukuussa, minä ja meidän manageri Jani. Siikamassa jenkkifudisotteluun Giant Stadiumilla New Jerseyssä. Ja me tajuttiin, että hetkinen, täällä soi Guns N' Rosesista Van Halenia ja Metallicaan musa ja jengi hurraa ihan täbö. Ja sitten lähti Taylor Swift soimaan ja jengi alkoi buuaa. Ja meillä tuli semmoista hehkulamput meidän pään päälle, että jumalautsi, että tää on se kohderyhmä, millä meidän musaa pitää saada. Ja sitten kävi tjäkä, että me oltiin ennen meidän Webster Hallin keikkaa syömässä burgereita siinä toisella puolella tietä ja tämmönen vanhempi kaveri tuli pyytämään nimmaria ja yhteiskuvaa vaimonsa kanssa ja totta kai suostuttiin ja heitettiin läppää siinä vielä ja kävi ilmi, että kaveri on ESPN:llä duunissa ja keikan jälkeen hän sitten kysyi ihan mehuissa, että voitaisko me tehdä teidän bändin eteen jotain ja me oltiin tietenkin sitten siihen, että saataisiko meidän biisejä soimaan ESPN:lle, että meistä nämä sopisi tosi hyvin yhteen. Ja sitten pari viikkoa sen jälkeen meidän manageri saikin, ei faksissa, vaan sähköpostissa sopimuksen, jonka hän sitten allekirjoitti Espoon kirjastossa. Ja sitten biisi alkoi siellä soimaan. Ja siis hirveä tähän onnea tollaseen tarvitse tehdä niinku musabisnes, vaikka kuinka sä yrität, niin se tarvitaan myös vähän pikkusen sitä niinku hyvää tuuria kanssa, että sulla käy hyviä flakseja. Toi seinä tossa noin. Löytyy meidän uusimman levyn kannesta. Me otettiin siitä kuva, lätkästiin sen levyn kanteen ja laitettiin grafiikat siihen päälle. Et oikeastaan kaikki, mitä täällä on, niin on jotenkin käytössä tavalla tai toisella. Ja minkälainen näkyvyys tällä nyt sitten on? 90 miljoonaa kotitaloutta. Siinä on melkein koko, jos tuosta alkaa laskea, niin melkein koko USA. Kyllä siellä, jos kiva katsoa, vaikka katsoa sitä jotain niin NASCARia tai jotain tollaista näin, niin sitten kuulisit sun oman biisi siinä vaikka jossain koosteessa, kun autot niin. Ajalla, niin onhan sitten aika huikea. Että se olisi kyllä ihan skitsoa, että sä oot jossain motellissa. Voin kuvitella sellaiset tilanteet, että itse jossain motellissa tiedät, että tulee keikan jälkeen, menee siihen sänkylle makaan ja laittaa telkkarin päälle ja sitten oma biisi lähtee soimaan. Niin siinä vaiheessa täytyisi kyllä varmaan laittaa äitille postikorttia, että nyt menee ihan hyvin. No mitä te uskotte? Sitten käy jengeissä. No uskotaan, että breikataan tietty. Ei sitä muuta sinne lähettäisi.